Terve vaan. Mä oon Susanna Heikari Positive Education Oy:stä ja tällä videolla me lähdetään vähän katsomaan syvemmin, mitä mindfulness-työkalun avulla voidaan tehdä oppimisen eduksi ja hyvinvoinnin eduksi siellä koulussa. Mä oon tosiaan koulutukseltani luokanopettaja, positiivisen pedagogiikan ja laaja-alaisen hyvinvointiopetuksen kouluttaja. Ja nyt mulla on ilo Suomen Viran instituutin joulukalenterin osallistua tällä itselleni todella merkityksellisellä ja tärkeällä rauhoittumisen, keskittymisen ja läsnäolon taitojen teemalla. Tämä on oikeastaan mun sellainen intohimo-teema. Mä oon saanut itse niin paljon voimavaroja omaan stressin hallintaan, omaan suhteeseen, siihen ympärillä olevaan kiireeseen, että mä aina kun mulla on mahdollisuus saada jakaa, mitä kaikkea hyvää mindfulness voi tuoda, niin mä innolla lähden sitä tietoa jakamaan. Myös oppilaissa on tapahtunut merkittäviä edistysaskelia oppimaan oppimisen taidoista, keskittymiskyvyssä, kyvyssä rauhoittaa itsensä ja varsinkin oppilaiden taidoissa rauhoittaa itsensä stressaavissa tilanteissa. Mulla on sellainen pitkä käytännön reflektiopinta, eli mä oon käyttänyt lähestulkoon 8 vuotta mindfulnessia ihan päivittäin siellä koulumaailmassa oppilaiden kanssa. Ja itse on kyllä sitten tätä metodia käyttänyt jo vähän pidemmänkin aikaa, mutta nyt kun puhutaan koulumaailmasta, niin tällä luennolla tai videopätkällä niin esitellään vähän niitä metodeita, mitä siellä koulussa voisi ehkä ottaa käyttöön ja mihin ne vaikuttaa ja miksi niitä olisi hyvä käyttää. Ihan ensimmäiseksi mä kutsun sut hetkeksi mun kanssa hiljentymään. Eli jos sulla on siellä semmoinen turvallinen hyvä olla, missä kuunteletkin tätä videota, niin voit sulkea hetkeksi silmät. Mä teen niin itsekin, se mua helpottaa aina tähän hetkeen laskeutumisessa. Ja muutaman hetken ajan jäädään kuuntelemaan ääniä. Kädet voi levätä siinä sylissä ihan rauhassa. Hengitys saa hengittää ihan omassa tahdissa. Ei ole tarvetta sitä hengitystä millään tavalla muokata, syventää tai kontrolloida. Se voit antaa hengityksen hengittää. Ja kuulostele, mitä ääniä sä kuulet tällä hetkellä sieltä ympäristöstä. Huomio on siellä kuuloaistissa. Kuuluuko ne äänet läheltä vai kaukaa? Tuleeko ne äänet sun kehosta vai kehon ulkopuolelta? Mistä ne äänet tulee? Huomio on siellä kuuloaistimuksissa. Millaisia ääniä sä tällä hetkellä kuulet? Suuntaa huomio sun oman hengityksen ääneen, miltä se kuulostaa. Ja sit voit pikkuhiljaa päästää huomion irti äänien kuuntelusta ja availla silmiä, jos ne sattuu olemaan kiinni. Kiitos, kun teit mun kanssa tämän tietoisuusharjoituksen, aktiivisen kuuntelun harjoituksen, jossa hetken ajaksi suunnattiin huomio tonne kuuloaistiin. Tämä oli nyt yksi tämmöinen konkreettinen esimerkki siitä, että millä tavalla me voidaan vaikka oppitunnin alussa
auttaa meidän mieltä laskeutumaan siihen meneillään olevaan hetkeen. Ja täältä te löydätte Hymykoulujen sivustolta 13 maksutonta läsnäoloharjoitusta. Meillä on ollut semmoinen Hymy-hanke ja 100-hanke, ja sen Hymykoulu-hankkeen yhteydessä, mitä tosiaan Viivi Pentikäinen tuossa joitakin vuosia sitten johti, niin pääsin tekemään noita läsnäoloharjoitteita. Ja sieltä löytyy eri pituisia luokkiin suoraan otettavia harjoitteita, mitä voi tehdä oppitunnin alussa, keskellä oppituntia tai oppitunnin lopussa. Ja sieltä voi valita, jos haluaa lähteä oman luokan kanssa harjoittelemaan tai haluaa ihan itse lähteä harjoittelemaan. Ne sopii kyllä myös ihan aikuisille yhtä hyvin. No minkä takia me sitten hiljennytään aina siinä oppitunnin alussa? Itse asiassa myös noissa aikuiskoulutuksia, mitä me Positive Educationin kanssa toteutetaan, niin kaikki koulutuskerrat alkaa jollakin hiljentymisharjoituksella. Me hiljennytään sen takia, että kun me pysähytään, rauhoitutaan, niin se avaa tätä meidän etuaivolohkoa. Hiljentyminen vähentää aivojen ylikuormitustilaa ja semmoista jatkuvaa yliajattelua. Me aikuiset varsinkin koko aika ollaan siellä ajatusten kentässä ja meillä on valtava määrä suunnittelua siellä käynnissä. Me mietitään menneitä asioita ja se kuormittaa meitä, eikä me välttämättä edes huomata, että me ollaan semmoisessa oravan pyörässä juoksemassa. Kun me hiljennytään, pysähdytään ja rauhoitutaan, niin me annetaan meidän aivoille lepohetki. Ne palautuu. Ja näitä tällaisia pieniä palautumisen hetkiä, pieniä rauhoittumisen hetkiä meidän tulisi vaalia siellä arjessa, jotta me voitaisiin mahdollisimman hyvin. Ja nyt kun me puhutaan koulumaailmasta, niin erityisen tärkeää meidän olisi opettaa lapsille ja nuorille tämmöistä pysähtymistä ja hiljentymistä, koska se on oppimaan oppimisen kannalta äärimmäisen tärkeä taito. On vaikea oppia keskittymään, jos ei osaa pysähtyä ja rauhoittua juuri tähän meneillään olevaan hetkeen. Me voidaan oppia vaan ja ainoastaan just nyt tässä hetkessä. Sen takia tähän hetkeen pysähtyminen on tärkeää ja sille tulisi antaa aikaa. Ja etuaivolohkossa löytyy sitten ratkaisut ja siellä tapahtuu se oppiminen. Niin sen takia me halutaan ohjata sitä mieltä sinne sellaisille aivojen alueille, jossa se oppiminen olisi parhaalla mahdollisella tavalla toteutettavissa. No sanoinkin tuossa äsken jo, että läsnäolon, rauhoittumisen ja keskittymisen taidot ovat oppimaan oppimisen perustaitoja. Jos me katsotaan hetki tuota kuvaa, mikä tuossa oikealla on, niin meidän aikuisten mieli on aika lailla tuommoinen täynnä kaikkia asioita, mitä pitää hoitaa, task-listejä, lasten harrastuspuskauksia, asioita sekä kotota että työpaikalta. Ja siihen lisäksi ehkä vielä jotain muita velvoitteita, mitä meidän pitäisi saada päivän aikana tai viikon aikana hoidettua. Tuommoinen mieli, missä sinkoilee valtava määrä erilaisia juttuja, ei ole kovin selektiivinen, selkeä ja hyvinvoiva mieli. Me joskus kuvitellaan, että me ollaan kauhean tehokkaita, kun meillä on kauheasti asioita ja hirveästi listoja, mitä kaikkea pitää hoitaa. Mutta itse asiassa se ei ole, että me listataan valtava määrä sitä tekemistä, alitäisesti kuormittaa meitä, luo sitä stressin tuntua, kun meillä on näin ja näin paljon asiaa ja siitä tulee semmoinen hengästynyt olo, että pää pysyy tuskin veden pinnalla, kun mulla on se tietoisuus siitä, että mitä kaikkea mun pitäisi tänä päivänä ehtiä hoitamaan. No mitä sitten avuksi? Koska me kaikki varmaan tunnistetaan näitä hetkiä ja tämmöistä meidän omasta arjesta, niin apuna on juurikin se, että me päivän mittaan tehdään sellaisia pieniä pysähtymisen hetkiä.
rauhoitetaan meidän keho, rauhoitetaan meidän mieli. Nyt oli yksi esimerkki toi äänien kuuntelu. Jo se, että me itse asiassa suljetaan silmät ja jätetään tämä näköaisti vähän vähemmälle. Tämä jo pikkasen alkaa rauhoittaa meitä. Me tullaan kääntää vähän niin kuin sisäänpäin. Kun me hengitellään ja vähän pidennetään meidän uloshengitystä, niin se pidennetty uloshengitys aktivoi meidän parasympaattista hermostoa, joka jo sinänsä saa niitä stressitasoja sieltä pikkasen laskemaan. Ja kun meidän keho ja mieli rauhoittuu, niin se myös selkeytyy. Eli se tietoisuus läsnäolon tuo oikean kuvan, tuommoinen selkeä aurinko. Sitten kun se tietoisuus ja läsnäolo on siinä selkeästi esillä, niin me myös osataan priorisoida, että mitä mun tulee just tässä hetkessä tehdä, mikä on se tärkeä asia, mihin mun tulee tarttua. Sen sijaan, että jos me ollaan tuolla vasemman mielen vallassa ja meillä on ne kaikki asiat sinkoilee, niin me ei ehkä saada tartuttua just niihin oikeisiin asioihin, mikä luo taas vielä enemmän stressiä, kun siellä on jotkut tietyt muut asiat, mitkä olisi ehkäpä kannattanut hoitaa aiemmin. No, läsnäolon taidot on lasten, nuorten ja aikuisen tämän päivän kiistattomia perustaitoja oman hyvinvoinnin ja oppimisen sekä oman resilienssin kehittymisen kannalta. Meidän maailma on muuttunut niin äärettömän paljon tässä viimeisen vuosikymmenen aikana jo, että me ei kerta kaikkiaan pärjätä enää, jos ei me tuoda tämän hektisen, digitalisoituneen maailman rinnalle jotain sellaista, mikä huoltaa ja palauttaa meidän aivoja ja saa meidän mielenvoimaa hyvin. Digitalisaatio on upea juttu ja me ollaan hyödytty siitä valtavasti ja se on hienoa, että meillä on tämmöinen työkalu. Mutta meidän pitää myös tiedostaa, että miten se vaikuttaa, että meillä on älypuhelimet yhä pienemmillä ja pienemmillä lapsilla, meidän opetus perustuu yhä enemmän ja enemmän digilaitteiden varaan. Ja mitä se tarkoittaa sitten meidän aivojen kannalta, jos sinne koko aika tulee sellaista ärsykettä. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää siihen vierelle tuoda joku toinen kaista, mikä tasapainottaa sitä tilannetta. Ja nämä mindfulnessin työkalut, tämmöiset rauhoittumisen, keskittymisen harjoitukset, antaa vastapainoa ja palauttaa ja pitää meitä enemmän tasapainossa. Koska jos me opetetaan meidän mielestä kovin levoton, ja miten me sitten opetetaan meidän mielestä levoton, niin me opetetaan sillä tavalla meidän mielestä levoton, että meillä on älypuhelin ja tietokone auki ja kirjoitetaan jotain sähköpostia ja siinä huikataan vastaamaan viestiä, ja vielä kun kollegakin kysyy jotain. Eli jos me koko aika keskeytetään sitä meidän toimintaa ja meidän mieli poukkoilee asiasta toiseen erilaisten älyvälineiden tai muulla tavalla rakennetun arjen kautta, niin silloin me luodaan sinne meidän aivoihin sellaisia hermoyhteyksiä ja polkuja, jotka rakentaa sitä levottomuutta. Koska aivot muovautuu sen meidän oman käyttäytymisen myötä. Ja nyt jos me ajatellaan, että mitä se sitten tarkoittaisi, jos me halutaan sinne rakentaa sellaisia ravitsevia, meidän mieltä vahvistavia, meidän resilienssiä vahvistavia hermoyhteyksiä, niin silloin me tällaista mindfulnessia harjoittamalla saadaan sinne aivoihin semmoisia hermopolkuja, jotka tuottaa meille semmoista resilienssiä, mikä palvelee arjessa paremmin kuin se semmoinen levoton mieli. Ja enenevässä määrin itse asiassa myös aikuiset alkaa havainnoimaan keskittymiskyvyn puutetta ja huomaa sen, että tänä päivänä on itse asiassa yhä vaikeampaa ja vaikeampaa joillakin keskittyä, koska meillä on niin paljon niitä sellaisia häiriötekijöitä ja ärsykkeitä, impulsseja, mitkä vetää meidät sinne ulkomaailmaan erilaisiin juttuihin. Puhelin piippaa, tulee muistutus, tietokoneelle tulee joku ponnahdus, muistutus ja niin poispäin. Eli tämä maailman muuttuminen on johtanut siihen, että meidän pitää huolehtia meidän mielestä entistä enemmän. Ja mä puhun oikeastaan mielen työkaluista sillä lailla, että se on semmoista mielen hygieniaa. Mä harjaan hampaat aamuisin, jotta mulla on mukavampi olo ja ihmisillä mun lähellä on mukavampi olla. Samalla tavalla mä teen mindfulness-harjoitteen joka aamu, jotta muilla ihmisillä on mun seurassa mukavampi olla ja mulla itsellänikin.
mä pystyn paremmin säätelemään mun tunteita, mä en ole niin reaktiivinen silloin, kun mä pystyn olemaan sisäisesti rauhallinen, vaan mä pystyn vastaamaan erilaisiin tilanteisiin semmoisesta sisäisestä rauhallisuudesta käsin silloin, kun systemaattisesti harjoittaa näitä mielenhallinnan taitoja. Ja niin kuin meidän täytyy meidän fyysistä kehoa pestä ja hampaita pestä ja huolehtia siitä fyysisen kehon hygieniasta, niin kyllä meidän täytyy meidän mielen hygieniastakin huolehtia, että aivoihinkin kertyy valtava määrä kuona-aineita. Ja jos me ei tietoisesti aina välillä hiljennytä ja pysähdytä ja puhdisteta niitä kuona-aineita, niin se ei ole pidemmän päälle meille hyväksi. Ja minkä takia sitten justiin on niin äärimmäisen tärkeää tiedostaa, että minkä takia sitä läsnäolon taitoa oikein tarvitaan, niin silloin kun me ollaan läsnä omalle itsellemme, toisille ihmisille ja tässä hetkessä, niin me voidaan hyvin. Sellainen ihminen, joka on läsnä just nyt tässä meneillään olevassa hetkessä, niin henkii sellaista rauhallisuutta ja hyvää oloa. Kun taas jos se mieli kauheasti laukkaa siellä huomisessa tai ensi viikossa tai ahdistuu menneistä asioista, mitkä on ehkä mennyt pieleen ja olisi pitänyt tehdä toisin, niin semmoinen ihminen ei voi välttämättä kauhean hyvin, koska me ei pystytä niihin menneisiin asioihin vaikuttamaan ja tulevasta me ei vielä tiedetä. Ja tämä nyt ei tarkoita tietenkään sitä, etteikö meidän pitäisi ennakoida tulevaa ja varautua, se on sitten taas toinen juttu, mutta jokainen ehkä tunnistaa, että joillakin meistä on enemmän tendenssiä, niin kuin taipumusta sinne tulevaisuuden liialliseen suunnitteluun ja toisella sitten on taipumusta sinne menneiden asioiden liialliseen märehtimiseen ja toistelemiseen, niin sellaisen voi tiedostaa ja ymmärtää, että hei, että itse asiassa mä pystyn vaikuttamaan mun elämääni tässä hetkessä. Että nyt just tässä hetkessä mä pystyn vaikuttaa mun tulevaisuuteen. Mä en oikeastaan niin kuin siellä mielen pyörteissä olemalla siellä tulevaisuudessa pysty hirveästi siihen vaikuttamaan, vaan mä voin vaikuttaa siihen nyt just tässä niillä valinnoilla, mitä mä teen. En niinkään sillä, että se mieli laukkaa vaikka siellä jo kuukauden päässä olevassa projektityössä. Läsnäololla on merkitystä sekä meidän omalle hyvinvoinnille että erityisesti kohtaamiseen ja vuorovaikutuksen laatuun. Ja koulukenttä on täynnä vuorovaikutussuhteita. Siellä on opettaja-oppilassuhteita, kollegoiden välisiä suhteita, oppilaiden keskinäisiä suhteita, yli luokkarajojen meneviä vuorovaikutustilanteita. Eli se vuorovaikutuksen laatu on ihan keskeinen tekijä, joka vaikuttaa kouluviihtyvyyteen, oppimiseen, osallisuuden kokemiseen siellä kouluyhteisössä. Ja tämä koskettaa ihan kaikkia oppilaita, vanhempia, opettajia, koulun muuta henkilöstöä, kaikkia, ketä siellä koulussa työskentelee. No todettiin jo, että läsnäolotaidot ovat oppimaan oppimisen perusta ja avain hyvin ihmissuhteisiin. Koulussa läsnäololla ja uppoutumisella on iso merkitys, koska läsnäolotaidot liittyvät suoraan hyvinvointiin, oppimiseen ja tavoitteiden saavuttamiseen. Me ei voida oikeastaan niitä tavoitteita saavuttaa, jos me ei tiedosteta ylipäätään tätä hetkeä ja mun toimintaa tässä hetkessä. Koska se, mitä mä teen nyt, niin sehän mua vie sitten pikkuhiljaa kohti niitä tavoitteita. Toki meidän pitää porrasaskelmat sinne tavoitetta kohti rakentaa ja suunnitella, mutta edistyminenhän on se, mikä sinne askelmalle vie. Se tässä hetkessä tekeminen on sitä edistymistä, mikä sinne askelmalle vie, ja sitä kautta mä pääsen sitä tavoitetta kohti. Jos mä vaan mielessäni suunnittelen ja luon sellaisia hienoja suunnitelmia ja piirrän kauniita kaavioita, niin mä oon tällä mielen tasolla ja ajatustasolla, mikä on tietysti tärkeä, jotta mä joskus voin tarttua siihen toimintaan, mutta silloin vasta kun mä tässä hetkessä toimin sitä tavoitetta edistävästi, niin se on se, mikä vie sitten kohti sitä päämäärää. Uppoutuminen ja semmoinen flown kokemus ei ole mahdollista ilman läsnäolon taitoa. Tästäkin on ollut nyt paljon keskustelua, että koulumaailmassa
osa oppilaista ei enää pääse sellaiseen uppoutuneeseen flow-tilaan siinä opiskelussa, mikä tuottaa sitä hyvää oloa ja tyydytyksen tunnetta, että uppoutuu johonkin harjoitukseen, opiskeluun ja pääsee sellaiseen flow-tilaan. Tästä on paljon jo tietoa meillä, että aika paljon on jo sellaista haastetta siinä, että oppilaat pystyisivät tarttumaan ja sitoutumaan tähän hetkeen ja niihin tehtäviin sillä tavalla ja keskittymään, että se mahdollistaisi sen flow-tilan ja uppoutumisen kokemuksen, mikä sitten taas ruokkisi edelleen sitä oppimista ja oppimismotivaatiota, mikä tulee sieltä sisältä käsin. Eli näillä on aika tällaisia syvällisiä ja monitasoisia vaikutuksia näillä harjoitteilla. Nyt mä voisin pikkasen avata sitä, että miten tämä mindfulness-työkalu on oikein rantautunut tänne länsimaihin ja koulumaailmaan. Ja on oikeastaan hyvä niin kuin tässä avata nämä 3 tasoa. Eli jos me mennään vähän ajassa taaksepäin, niin siellä on taustalla, mindfulnessinkin taustalla on nämä mietiskelyperinteet, buddhalaisuus, tämmöisen ihan perusmeditaation harjoittaminen. Mindfulnessiin ei liity mitään uskonnollista ja se ei sitoudu minkäänlaiseen uskonnolliseen filosofiaan, mutta kuitenkin meidän on hyvä tiedostaa, että siellä ne syvät juuret on siellä mietiskelyperinteissä, erilaisissa meditaatioharjoitteissa. No sitten se seuraava askel kohti niin kuin tätä länsimaistumista, tai se oikeastaan ensimmäiset askeleet on ollut sitten metakognitio. Eli tähän tuli tuommoinen ponnahduslauta tuohon noin väliin. Eli se ensimmäinen askel on ollut se metakognitio, eli psykologinen perusta. Että mistä oikeastaan tämä tämmöinen mielen työkalu ja sen semmoinen tieteellinen ja länsimainen lähtökohta juontuu, niin se on tuosta metakognitiosta. Eli kyse on semmoisista informaation prosessoinnin taidoista. Se, että mä pystyn tietoisesti havainnoimaan mun ajatuksiani, niin mä en ole silloin mun ajatukseni. Ja kun mä pystyn tietoisesti havainnoimaan mun tunteitani, niin mä en ole mun tunteeni. Ja tällaisista metakognitiivisista taidoista on kyse, kun me harjoitetaan mindfulnessia. No sitten katuuskottavuus viimeistäänkin tuli siinä vaiheessa, kun alkoi nämä tämmöiset aivotutkimukset, erityisesti aivokuvantamiset. Eli ihmiset harjoitti mindfulnessia ja teki systemaattisesti näitä harjoitteita ja sitten tutkittiin, että mitä siellä aivoissa tapahtuu vai tapahtuuko yhtään mitään. Ja voitiin osoittaa, että itse asiassa oli 8 viikkoa se harjoitusjakso, minkä jälkeen on voitu osoittaa, että siellä päivittäin harjoitettuna niin on päässyt muotoutumaan tämmöisiä uusia yhteyksiä siellä aivoissa, hermoyhteyksiä. Ja maailman tutkituin stressinhallintamenetelmä on mindfulness-based stress reduction-menetelmä, joka on se semmoinen mindfulnessin perusta, jonka Jon Kabat-Zinn 1970-luvun lopussa laittoi alulle. Eli tässä vähän tätä taustaa. Ja taas toi mun ruutu vähän tuonne ylemmäs, kun se aina välillä eri kohdassa noissa PowerPointeissa toi kuva. No, Jon Kabat-Zinn on perustanut stressiklinikan Massachusettsin yliopiston lääketieteelliseen tiedekuntaan 1970-luvun lopulla. Ja hän alkoi opettaa täällä klinikallaan tietoisuustaitoja, eli mindfulnessia. Ja erityisesti stressin, ahdistuksen, kivun ja sairauksien helpottamiseksi tällaista 8 viikon jaksoa. Hän on tehnyt myös uraauurtavaa tutkimustyötä mindfulness-menetelmien vaikutuksista aivoihin lääketieteen tohtori Richard Davidsonin kanssa. Ja he on tehnyt uraauurtavaa tutkimustyötä hyvin monenlaisissa olosuhteissa. Ja vaikka tämä mindfulness on lähtenyt sieltä lääketieteen puolelta, niin sehän on levinnyt koulumaailman lisäksi myös business-maailmaan ja muun muassa tuonne
Amerikassa semmoinen kuin Navy Seals, tämmöiset jenkkien tukijoukot, niin hekin käyttää mindfulnessia stressinhallinnan menetelmänä, että se on lääketieteellisistä lähtökohdistaan huolimatta hyvin laajalle levinnyt yhteiskuntaan erilaisiin suuntauksiin. Ja siellä on aina kuitenkin taustalla tämä perus mindfulness-harjoittaminen ja se ohjelma, että ne ei ole muuttuneet, ne perusharjoitteet oikeastaan huolimatta siitä, että minne sitten yhteiskunnan eri tasoille ja kohtiin näitä harjoitteita on viety. Ja Tomma taisi jo mainitakin, että tämä 8 viikon Mindfulness-Based Stress Reduction-ohjelma on maailman tutkituin mindfulness-pohjainen stressinhallinnan ohjelma. Ja itsekin olen mindfulness-ohjaaja ja ohjaan näitä 8 viikon kursseja. Ja voin kyllä kokemuksesta sanoa, että siinä tapahtuu isoja muutoksia ihmisillä 8 viikossa, kun päivittäin harjoittaa, että siitä saa kyllä itselleen semmoisen hyvän työkalun, missä voi sitten tuon kurssin jälkeen jatkaa omassa arjessa. Määritellään vielä tämä mindfulness-käsite. Eli mindfulness-käsitteen voi määritellä niin, että se on tässä hetkessä olemista. Me ei pohdita, tunneta tai tarkastella mitään mennyttä tai tulevaa. Harjoittelussa kiinnitetään huomiota siihen, mitä juuri tässä hetkessä tapahtuu, joko meissä itsessä, että meillä on se tietoisuus käännetty sinne sisäänpäin, tai sitten mitä ympäristössä tapahtuu. Hyväksyminen on se toinen kohta. Hyväksyminen tarkoittaa toimintaa ja huomiointia, jossa ei arvostella tunteita, itseämme, muita ihmisiä tai elämäntilannetta, vaan ne hyväksytään sellaisena kuin ne on. Ja hyväksyminen ei tarkoita sellaista passiivisuutta, vaan enemmänkin on kyse sellaisesta, että luovutaan semmoisesta taistelusta ja tuskailusta, että miksi asiat on näin, vaan hyväksytään, että ahaa, näin ne asiat ovat, niin se vapauttaa meidät siihen toimintaan sen sijaan, että me jäädään siihen vastustamiseen kiinni. Ja kolmas määrittelyn askelma on sitten tuo keskittyminen. Harjoituksissa keskitytään hengitykseen, ääniin, kävelyyn. Siellä on hyvin erilaisia asioita, mihin voidaan keskittyä, muun muassa syömiseen myös. Ja intentio eli aie näissä harjoituksissa on tärkeää. Mutta jatketaan sitten vielä tuossa seuraavalla videolla. Tässä oli nyt tämmöinen aloitus tänne mindfulnessin maailmaan. Moikka!